Hei, näyttää siltä, että viime näkemästämme on jo melkein vuosi. Tai, no, voiko niin edes sanoa, kun ette ole minua ikinä edes nähneet. En edes voisi koskaan täällä näyttäytyä, sillä minua etsii parhaillaan FBI ja yli 7 poliisipartiota. On myös suuri ihme, että olen vieläkin olemassa. Voitte itse päättää, onko se hyvä vai huono asia. Mutta totuus on, että ilman minua ette ikinä saisi näin hyvää laatukontenttia, ja YouTube menisi konkurssiin. Mutta ei siitä sen enempää. Mennään itse aiheeseen. Tämän videon aiheena on taas kerran järkytysten Ketosalmi. Huomio, videon katsominen on vain omalla vastuulla. Katsojaa on varoitettu. Mitä pidemmittä puheitta, aloitetaan. Oh my God, you know what? This is really scary. Hey yo, what the fuck? Voitais mennä muuten Markuksen luokse. Se pyysi mua varoittaa jotain maastokuvioista, kuten mulla ja sulla. Ja semmoinen valkoinen paita, kuten sulla. Tauno! Isä. No kyllähän mä varmaan ehkä ehipä. Siinä on kyllä aika pitkä matka kävellä. Me voitais vaikka mennä jollain pyörillä tai mäkin voi ajaa teet sinne. Kävellään nopeasti kotiin ja haetaan auto. Me on tässä vielä 5 kilsaa kävelty. Vielä muutama 10 minuuttia. Tää on niin nopeasti, että me heitän näyttää isälle pari paikkaa Maruksen. Joo, kaikki ei silti ole hyvin. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Wait a minute! Who are you? This you? This you? This you? This you? This you? Mä soitan Taunolle, että se voisi tulla aikaisemmin töihin. Vihdoin saavumme kotiin. Sitten haetaan autoa. Joku soittaa. Tää on töistä. Haloo? Morjesta Tauno.
Tuomas Salorenko tässä päivää. Moi Tuomas. Minä oli soittelemassa sinulle, että voisitko tulla päivän aikaisemmin tänne. Mä olin just sopinut lapsille, että me mennään vähän viettää päivää tonne niiden kavereille, Markus Liedolle. No, sitten sun pitää rikkoa se sun sopimuksesi lasten kanssa, että sinä menekään sinne tapaamaan heidän kavereitaan. No ehkä mun on pakko sitten perua se. No mä tuun mahdollisimman nopeasti kuin voin. Tule jo tänne. Moikka. Moi moi. Saan sen suositeltua. No, God! No, God, please, no! No! Homma on nyt se, että mä joudun nyt lähteen. No voi harmi. Meikä kaksi sen Markuksen luokse. Te ette varmaan kaipaa isänneet mukaan. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't. Menen bussiasemalle ja te voitte mennä jo sinne. Pärjäile isä. Mä toivotan teille, että voikaa hyvin ja pärjäilkää. Pärjäillään. Tulee sitten ikävä. Moi moi. Moi. Hyvää työtä. Voikaa hyvin. Sano terveisiä Markukselle. Jahas. Mitä Tauno? Just jätit sun poikas vaara. Eero, pitäisikö meidän varmaan mennä ehkä sinne Markukselle? Joo. Ehkä meidän kannattaisi lähteä, kun isäkin on lähtenyt juomatkalle. Mennäänkö me hakemaan sinne? Täällä on oikein hyvä ilma, että mikä ettei. Joo. Mennään vaan kävelle. Mamma odottaa. Harmi silti, että isä joutui lähtemään nyt. Se olisi ollut niin kiva näyttää sille kaikkea meidän piilopaikkoja ja... What do you mean by that? Toivottavasti isällä menee kaikki hyvin siellä työmatkalla. What the hell? Vielä vähän matkaa, mutta mä en tiedä, missä se heitetään palloa. Kuule se on. Eero, tässä Markuksen mökki on. Ehkä olisi järkeä kotiin. Miettimään tarkemmin mitä mun suunnitelma. Ettei se vaan menisi pilalle. Se oli sitten moido.
Huhhuh, nuo olivat varmasti taas yhdet järkyttävimmistä hetkistä elämässäni, mutta sehän oli sitten aivan kuten sarjan nimessäkin luvattiin. Toivottavasti selvisit. Ja jaksoit katsoa tämän videon loppuun asti. Kiitos ja anteeksi katsomisesta.